Heippa hei! Teen flanerointi ja Strawberry Lime Designin Christmas is Coming valokuvakitillä. Tämä on premium matte paperilla ja tämä on 3 sivun minikitti. Mä en ottanut tähän glitterisuikaita, koska mä halusin käyttää mun stashejä. Ja kuten näkyy, minä olen nyt minun uudessa flanerissani. Tämän lisäksi minulla on arkillinen jouluun laskutarroja. Siinä lukee päiviä jouluun. Ja mä olen hyvin innoissani, että minä saan käyttää niitä. Ja niin kuin näkyy, meillä on alkuviikko melkoisen täynnä kaiken näköistä muistettavaa. Tämä on nyt sitten se viikko, kun menemme pikkuneidin kanssa osastolle ja operaatioon. Ja toivottavasti myös päästään tällä viikolla takaisin kotiin. Mutta voi olla, että menee maanantaille, mikä vähän jo valmiiksi ehkä ahdistaa. Mutta elämä on. Tonne ylös mä laitoin tosiaan glitterisuikaleita stasheista. Toi on joskus kauan sitten Strawberry Lime Designilta ostettu tommonen erivärinen tai erivärisiä glitterisuikaleita sisältävä arkki. Se on sillä sen perusmattapaperilla ja tässä kun sitten tuota sivua kääntelee ja availee tota planneriin, niin ne tykkäis vähän irtoilla sieltä, että voi olla, että laitan jossakin vaiheessa kaksipuolista teippiä sinne alle, koska se on ihan hirveän raivostuttavaa, kun noin nousee, koska se tosiaan on sellaista se tarramateriaalia, että niitä pystyy irrotella ja liikutella. Tuossa kitissä tulee mukana päivien peittotarrat, ja koska ne oli tosi sepä, että mä halusin käyttää ne, mutta mä halusin jotain ekstraa, koska tässä ei ole yhtä foilia, ja mä halusin vähän jotain ekstraa foilin muodossa tähän kittiin, koska tämä on ensimmäinen joulukitti, ja joulukuu alkaa lauantaina, niin totta kai, ja sitten senkin lisäksi vähän piristystä tälle viikolle, koska tämä viikko tulee olemaan tosi rankka. Noi päivätarrat on Red Lyrics kaupasta. Mä oon joskus kauan sitten sieltä saanut freebienä muistaakseni. En ole ihan sata varma, mutta tosiaan mä ne vaan laitoin tohon noin, ja jossain vaiheessa sitten kirjoitan ihan pikku numeroilla noi numerot sitten tonne jonnekin kohtaan, minne mahtuu. Ja toi oli aika kiva. Mä yritin, että näkyisi toi alaosa tosta päivätarrasta, koska siinä oli joku tommonen joulukoriste, palloasetelma, härpäke. Mutta joo, nyt mennään näihin päiviin. Maanantaille mä laitoin tommosen pikkuboksin kahvimaanantaita merkkaamaan. Mä en vielä laittanut siihen sitä tarraa, koska se ei osunut silmiin tossa planneroidessa, niin mä laitan sen sitten ihan kohta. Ja sitten Stella Bone tommonen ruiskutarra, koska meidän täytyy käydä antamassa verikokeet, tai siis pikkuneidin verikokeet pitää käydä antamassa tona päivänä, ja sitten pitää käydä vielä kaupassa, koska mä tarvitsen ruokaa sinne. Mä en suostu syömään siellä sairaalan ruokalassa, ja mä tarvitsen myös jotain välipaloja sinne kauppaan, ei sairaalaan, niin ne pitää käydä sitten ostamassa, ja sitten pitää muistaa nostaa käteistä, koska esikoisella on taekwondossa se vyökoe tosiaan tiistaina, niin se pitää muistaa varmasti, koska mä tiedän, että mun mies ei muista sitä sitten kummiskaan. ja sitten maanantaina pakataan sitten loput kamat meidän reissua varten. Mun mies onneksi pystyy sitten käydä meitä siellä moikkaamassa jossain vaiheessa ja tuoda, jos jotakin jää. Tiistaina me hypätään bussiin jossain kohtaa ja me matkataan sitten sinne pikkuneidin lääkäriin ja hänellä on nesteruokavalio tuolla tiistaina, että hän ei saa syödä mitään muuta kuin kirkkaita nesteitä, eli siis villimehuja hänen sanojensa mukaan. Ja me mennään sinne tosiaan valmistautumaan siihen operaatioon. Hänelle tehdään ACE-avanne tuonne vatsaan navan seutumille. Niin siihen pitää sitten valmistautua sillä, että tyhjennetään se suoli. Siinä teille TMI. Olkaatte hyvä. Anoppi on ihanasti lupautunut tulla tänne täksi viikoksi, koska meillä tosiaan on se ekaluokkalainen, joka ei minun sanojeni mukaan hän ei pärjää. ei pärjää kotona, niin hän tulee sitten tänne katsomaan, että aamut sujuu ja koulusta sitten tultaessa tehdään läksyt ja
viettämään lasten kanssa aikaa, koska sitä aikaa ei ole kesän jälkeen ollut ollenkaan, niin ihan kiva, että sitten tulee tänne. Ja niin, hän on täällä sitten tämän viikon, kun me ollaan tuolla pikkuneidin kanssa. Ja sitten toi vaaleanpunahiuksinen lääkärihoitajatyyppi tuossa, niin se on Toffe Bananasilta. Meidän lääkärillä ei kyllä ole vaaleanpunaisia hiuksia. Hän on kalju. Mä en tiedä edes suorittaako hän sitä operaatioa vai onko meillä joku muu, mutta pikkuneidin oma lääkäri on kalju. Kaljumies. Joo. Siihen torstaille mä sitten laitoin ton mun lemppariboksin siihen, koska me todellakin vaan sitten makoillaan ja chillaillaan pikkuneiden kanssa siellä osastolla ja niin, pitää ladata tabletit täyteen kaiken näköistä ohjelmaa ja katsottavaa, että ei tuu sitten tylsää hetkeä. Sinne tiistaille meni se semmonen joku valkoinen takki, missä oli se vyö, niin se on Strawberry Lime Designilta myöskin. Ja mä tilasin ne ihan puhtaasti just sitä varten, että mä saan merkattaa sitten noita vyökokeita. Kun siinä oli tosi paljon eri värisiä vöitä, niin sillä saa sitten näppärästi merkattua. Kahden keskimmäisen pojan kerhot mä merkkasin tuommoisella Happy Dye Stickersin poikatarralla. Mun mielestä se on ihan tosi söpö, niin sillä sai myöskin noi kassit maanantailla, niin ne on molemmat Happy Dye Stickersilta. Ja niin. Koska torstaina me ei tosiaan saada tehdä yhtään mitään, pikkuneiti ei varmasti saa edes sängystä nousta tona päivänä, niin mä laitoin siihen sitten 2 pullboxia, koska kitissä tulee 8, niin mulla olisi jäänyt sitten 1 käyttämättä, mutta tällä mä sitten ratkaisin sen, että ei ole oikeasti mitään ohjelmaa, muuta kuin se, että mun täytyy saada ruokaa jostakin, ja se, että me vaan hengaillaan se koko päivä. Todennäköisesti Netflixiä katsellen ja jotain muuta tuommoista. Angry Birds-pelistä hän tykkää, joten sitä varmaan sitten hakataan myöskin. Niin mä sain sen sitten ratkaistua tällä tavoin. Ja sitten perjantaille mä laitoin tosi paljon kaikkia bokseja. Bokseja sitä varten, että mä voin sitten kirjoitella niihin jotakin tai jotakin. Mä yritin käyttää tästä kitistä niin paljon, kun mä vaan pystyn ja mahdun. Tai saan mahdutettua näille mun pienille sivuilleni. Ja 2 tyhjää arkkia. Wihiu! Te näette ne kohta. Mutta minä elättelen semmosia pieniä toiveita, että kaikki menisi ihan tosi malli esimerkillisesti ja me päästäis oikeesti jo lauantaina kotiin. Joten sormet ristiin, kiitos. Tossa oli se Coffee Monday-tarra, joka on myöskin Happy Dye Stickersiltä ja se on kultafoilattu. Ja sitten mä laitan tonne noi joululaskutarrat. Ja ne on hopefoililla. Ja premium mattepaperilla. Ja oh, ne on niin ihanat. Ja mä oon niin onnessani, että mä saan laskea jouluun, vaikka me joudutaankin nyt hyvä tovi joulukuun alusta siellä osastolla viettämäänkin. Mutta kerkee niitä pipareita leipoa sitten seuraavankin viikolla. Joo, tässä on koko aukeama valmiina. Ja mä tykkään tästä kitistä ihan hurjan paljon. Ja tällä on mun mielestä tosi hyvä korkata joulukuu. Tässä näkyy tarrat, mitä jäi jäljelle, eli 2 tyhjää arkkia ja sitten noin, tai no, melkein tyhjä, siellä oli pieni washi suikalla. Kiitos seurasta, nähdään taas, heippa!